Se on grafiikka, että sä tulet kuvittamaan. Hyvät avajaisvieraat, arvoisa taiteilija. Mikä olisikaan parempi vuoden aika avata Johanna Oraksen näyttely kuin syksy? Sadonkorjuun juhla. Luonto valmistautuu värien leikkiin ja äiti maan antimet ovat valmiina poimittaviksi. Johanna Oraksen taide tarjoaa meille samankaltaisia runsauden elämyksiä. Vahvoja värien hehkua ja muotojen yltäkylläisyyttä. Oraksen sinä teit minun iloni lauluksi ja minun arkeni sunnuntaiksi on myös 10-vuotistaiteilijanäyttely. Vuosikymmeneen sisältyy Suomessa pidettyjen näyttelyiden lisäksi runsaasti kansainvälistä näyttelytoimintaa. Tukholma, Pietari, Unkari, Pariisi, Firenze ovat kaikki saaneet nauttia hänen taiteestaan. Johanna Oras on kansainvälisesti tunnettu ja myös palkittu taiteilija, josta me suomalaiset syystä voimme olla ylpeitä ja röyhistää rintaamme. On ilo olla avaamassa tätä näyttelyä. On todellakin mukava olla täällä Espoossa. Tämä on upea tila, täysin taas vastakohta tälle kryptalle, missä viimeksi oli näillä seuduilla näitä näyttely ja taas sitten tulossa seuraavaksi. Ja taiteilijalle aina on haastavaa tehdä tällainen näyttelykokonaisuus. Tätä on valmistettu taas jälleen kerran vuoden verran. Eli tämä ei ole retrospektiivinen näyttely, vaikka on 10-vuotistaiteilijajuhla. Itsestä aina välillä tuntuu, että kun äkkiä on mennyt tämä 10 vuotta, siinä on paljon tehty töitä, paljon tunteja mennyt ateljeessa, vierähtänyt aikaa. Se on mennyt hyvin nopeasti. Ei voi uskoa, että siitä on todellakin 10 vuotta. Tässä näyttelyssä on muutama uusi teema. Tässä takana oleva tätä safariteemaa on muutamassa. Minulta on kysytty, että mistä nyt tämä uusi, että oletko käynyt Afrikassa? Vastaus on, en ole. Se vaan jostain nyt pulpahti ja sain tämän Zebrantalian lainaksi maalauksia varten ja se esiintyy nyt sitten tässä työssä. Toinen kuvio, mikä on leopardi ja sitten on tiikeriä. Ne on nyt jostain syystä sitten itselleni nyt ollut hyvin läheisiä. Ja sitten on tätä Marimekon unikkoteemaa on myöskin hiukan. Eli ajattelin, että kun siellä näkyy tätä renesanssikangasta maalausten taustalla, täytyy myös suosia kotimaista ja ottaa sitten tätä vastapainoksi myöskin niin pinnalla ollutta unikkokangasta. Niin.